Oikein mahtavaa päivää kaikille, se on Kaspe täällä. Ja tervetuloa Krevin pariin. Kyllä vain, Krevin pariin. Tossa on sit nyt jo, on sit nyt hetki jo aikaa, kun tuli Krevi hommattua. En oo vaan videoa tehnyt vielä. Mutta nyt ajattelin, kuulkaas teille tähän videon. Ja ajattelin, että käydään ajan yksi hemmetin kiva tie. Siis tosi kiva tie ajaa. Ja kattokaa tätä McLarenia. Tää on toinen hetkonen. Joo, toinen niistä season pass exclusive autoista ja tää on niin nätti. Mutta me ei ajata tällä tänään, vaan koska tää on ensimmäinen The Grave-video, jos ei beta-videoita lasketa mun kannulla, niin me juhlistetaan sitä ajamalla Ferrarilla. Ja se me löydetään täältä. Itse asiassa mulla on aika siistiä autoja täällä jo. Tossa on yksi mun lemppari, mä näytän tähän väliin nopee. Nissan 370 Z. Mutta me ei tosiaan nyt sillä lähetä, vaan me lähetään, otetaan täältä näin Ferrari 458 Speciale. Ja totta kai se on punainen, koska Ferrari kuuluu olla punainen. Ja me lähdetään sillä rullaan nyt. Ei muuta kuin laiteta menoks vaan. Lähdetään rullaa vähän. Vähän laittaa asfalttia rullalle. Pientä hörppyä. Mulla on tossa sinkki. Kivennäisvettä. Siinä on meidän Ferrari. Ferrari. Siisti Italian lipun värit tuolla peileissä ja Ferrarin punainen. Aivan muhkee loistava auto. Pistetään vaikka toi, niin kartassa ei näe mitään ylimääräistä. Me lähdetään tällaiselle tielle, joka lähtee Seattlesta tuolta noin bram. Ja päätyy tänne pohjoisille Kalliovuorille sitten Pauttiarallaan tässä kohtaa. Otetaan oikea, ajetaan vielä täältä vähän serpenttiinia ja päädytään tonne Bonnevillen suolatasangoille ja sieltä Vegasiin, mihin me sitten lopetetaan tämän päivän reissu. Elikkä Seattlesta Vegasiin, onhan siinä kartalla aika pieni matka, mutta kyllä tässä kuulkaa, kyllä tässä ajettavaa riittää. Zoomataan tonne, niin otetaan tästä spavni sinne, ei ajata kuitenkaan, me oltiin tuo Miamissa, niin ei vitti sieltä asti ajalla tonne Seattleen, koska siihen menisi taas aivan oma aikansa. Mitäs päin me tultiin tähän? Just oikein päin. Me aloitetaan yöllä, katsotaan onko täällä yö ihan loppuun asti. Niin kuin kuulette, Ferrari on Ferrari. Siitä ei pääse mihinkään. Ja ei muuta kuin matkaa. Tää on todella kiva reitti. Tässä on vähän mutkaa ja on vähän keltaisilla pääsi vielä. Oho, nyt vähän hyppäs. On vähän mutkaa ja on vähän kuitenkin suoraa, että päästään vetämään tallapohjassa ja päästään oikeasti testaamaan Ferraria. Ferrarihan näyttää sisältä oikein mukavalta. Siinä motti. Oho, nyt voidaankin jo mennä. Siinähän se motti jyllää ihan persukseen. Ei persuksen alla, mutta takana. Voitais sanoa vaikka näin. Täällä nyt hidasteltiin sen verran, että me ei päästy näistä punaisista ja nyt ei nähdä enää valoja, niin joutuu ottaa kuvakulmaa vaihtaa vähän. Mä oon ottanut hoodit pois silleen, että näkyy vaan nopeusmittari, eli ei oo mitään turhia ylimääräisiä. Noista vihreistä kerätään vielä hyvin. Jos nää vaan meneehän ne. Ai että, tässä on kyllä kiva tääny tässä Ferrarissa. Sanotteko te Ferrari vai Ferrari? Mä en oikein tiedä,
Kyllä mä Ferrari sanon, mutta nyt vaan on lipsahtanut pari kertaa. Ferrari. Jotkut sanoo Ferrari. En tiedä minkä takia ja miksei voisi vaikka sanoakin. Eihän se ole multa pois, jos joku niin sanoo. Siellä siintää vuoret edessä. Tosiaan viimeksi ollaan... Jaha, mitäs? Täällä mietitään. Viimeksi tosiaan on Grevia ajeltu silloin, kun Peetta oli tästä pelistä. Ja siitä onkin jo aikaa aika paljon. Itse asiassa tosi... Oho, nyt mä säädin kädellä jotain. Vähän jäädyttiin valoihin. Siitä on tosi kauan aikaa. Mutta tota... Ihan vaan näin, että tämäkin peli minulta löytyy. Oho, se ei kyllä mennyt hirveän smoothisti se mutka. Just pelasin itse asiassa vähän aikaista GTA:ta ja siinä on tää... Autolla ajaminen aivan erilaista. Joten voi olla vähän hukassa, mutta ei se mitään. GTA:hankin tosiaan tuli päivitys, eihän me nyt oikeesti jäädä tähän letkan taakse. Niin kun, älkää pelätkö, ei me jäädä tohon. GTA:hankin tuli tosiaan päivitys. Ja siitäkin ajattelin tässä tehdä joku päivä video. Tosiaan nyt on ollut aika paljon kiirettä. Olin tossa melkein viikon putkeen töissä. Ja en sit sen takia ehtinyt tehdä mitään videoa. Sitten tässä on ollut itse asiassa äiten 50-siin. On tehty kaiken näköistä, muun muassa siskon kanssa ja tota noin niin näin pois päin. Wow. Siinä otettiin vähän ilmaalle, mutta tässä on ollut nyt kaikkea, mutta nyt kuitenkin anyways. Mä en tiedä, julkaisenko mä tän vai sitten yhden päffävideon ensin. Mä tein päffästä semmosen tutoriaalityyppisen videon. Mut ei nyt puhuta siitä, se on sitten ihan video erikseen, mutta ai että. Ferrarilla on niin kivaa ja oli sitten autopeli mikä tahansa, koska äänet ja koska no Ferrari ja koska Ferrarin punainen ja koska no Ferrari. Se ei niinku paljon selittelyjä vaadi. Mutta siinähän tuli silti seliteltyä. Vähän lähtee silleen driftaan. Tän auton taso, jos ei joku tiedä, niin Grevissä hankitaan osia, joka nostaa auton tasoa, niin tää on... Mä en tiedä, onko tää jopa korkein taso tässä autossa, mikä mulla on kaikista autoista. Ja kyllä sen tuntee, tässä on niinku poveria. Ohjattavuuttakin on, vaikkei niinku statsien mukaan hirveesti oo, mutta... Kyllä tää nyt hemmetti. On tää hyvä auto, ei siitä pääse mihinkään. Tää on yksi mun lemppari autoista tässä urheiluluokassa. Eli suomeksihan nää menee katuurheilu. No sit siinä on se ralli tietysti ennen urheilua, sit on maasto ja sit on proto. Ja se oli muun muassa proto-malli, se McLaren, joka näkyi tossa ihan videon alussa. Mutta urheilumallin autoja pystyy laittamaan eniten ja se on tosi kiva luokka sen takia, koska sä pystyt oikeasti kustomoimaan paljon. Ja tää on itse asiassa tällä hetkellä semmonen autopeli, oikeastaan ainoita mitä mulla on pleikalle, missä pystyy oikeasti hyvin kustomoimaan autoja ja näin poispäin. Okei, GTA:ssa pystyy kustomoimaan autoja, totta, mutta siinä ei oo oikeita merkkejä ja siinä ei oo niin tarkkaa työtä, ei pysty tekemään, niin totta kai se aina vaikuttaa, vaikka GTA:kin loistava niin kun systeemi siinä on niiden autojen kanssa, mutta niitä saisi olla vähän lisää ja vähän enemmän vaihtoehtoja niihin custom. Oho, missäs tää kaveri ajelee? Nyt on... Hetkonen, olikohan se pelaaja? Saattoi jopa hyvin olla. Ajetaan vähän hiljempaa, katsotaan tuleeko se sieltä. Mulla ei tosiaan nyt pelaajatkaan näy tässä niin kuin hudissa, koska mä oon ottanut ne pois käytöstä just sen takia, että mä en... Että mulla on mahdollisimman vähän kaikkea. Tää on tosi... Tuleehan se sieltä. Me saatiin tota noin niin vieraileva tähti meidän karavaaniin. En
pysty sanoa nimeä, koska ho. No niin, tää kaveri. Tää kaveri sitten ei osaakaan ajaa ihan niin loistavasti. Let's smoke him. Let's effing smoke him. Sinne jää imeen Ferrari-pölyjä. Tässä niinku huomaatte, onneksi noi vauriot palautuu, koska mua olisi alkanut ärsyttää tommonen juttu, mistä... Oho, poliisi. Mitä poliisi? Tässä nyt mentiin varmaan aika rajoilla ton nopeusrajoituksen suhteen, mutta... Näin, mä ei ollut mitään rikettä, kun ei poliisi sitä siinä... Miksi siellä juna meni? Se olisi siisti, jos täällä on semmosia kohtia, missä tota... Junarata menee ihan tossa vieressä, niin se on siistiä aina, jos ajaa junan kanssa kilpaa. Nyt ollaan sillä alueella tästä reitistä, missä voi laittaa tallan pohjaa. Katsotaan päästäänkö me 400. Nimittäin Nitros... Ei kyllä varmaan, tää on urheiluluokan auto, niin tällä ei kyllä varmaan pääse. Ellei, pitäisi ottaa imuja, mutta... Katsotaan, mihin meillä rahkeet riittää. Aika lailla 370. Tulee vähän möykkyä, joutuu nostaa kaasulta. Mutta 370 on ehdottomasti luja vauhtia. Tässä pätkällä täytyy olla niinku keskinopeus se just 320 pauttia rallaa, että... Että niinku oikeesti pystyy laittaa hanaa ja... Näyttäis vähän siltä, että aamu sarastaa. Mikä ei ole ollenkaan huono juttu, koska mun mielestä peleissä tosi hienon näköistä aina semmonen aamun sarastus. Muun muassa GTA:ssa on ehdottomasti hienon näköinen juttu. Siinä oltiin vähän rinnakkain, niin lainataan vastaan tulevien kaistaa. Nyt mä sanoisin, että me ollaan tältä reitiltä. No ei me edes välttämättä olla ihan puolessa välissä vielä. Ja tässä on, en tiedä, kauanko tässä ollaan ajettu. Ei tässä nyt ihan hirveän kauan ole. Me mennään niin lujaa, että tähän ei välttämättä mene edes niin kauaa. Nyt tullaan tämmöiseen sumuseen osaan tätä reittiä. Tääkin, siellä meni taas joku juna, niin kuin kuulitte. Tää on tosi hienon näköinen niin kuin paikka. Tuolta tulee noi auringonsäteet, on sumua ja puita ja... Täällä menee valtatie, siis tosi kiva ajaa tämmöstä tietä. Jos mä johonkin haluisin mennä niinku Irlissä ajamaan, niin se olisi niinku tän näköistä tietä ja jollain hyvällä autolla, koska tää olisi sitä elämää. Siin tulee pikku pomppu. Päästetään vähän kaasulta taas. Tässä kohta muuttuu vähän mutkaisemmaksi tie. Ui, nyt tulee auringonsäteet. Vähän silmään tulee sieltä, simmuun tulee. Tästä tulee vähän mutkaisempaa kohtaa ja sitten tota kohta otetaankin oikee. Ja siinä oli poliisi. Vähän jätettiin siinä tumman puhuvaa raitaa asfalttiin, mutta ei se... Se ei vissiin ihan hirveästi haittaa näitä... Tänään näitä poliiseja. Siinä olisi kanssa, katsotaan jos heitetään käkkäri. Oho, vähän liikaa lähti. Mut kai mulla on niin hieno Ferrari, että se ei lähde perään. Ei vaikka kui yrittäis. Ei vaan, tässä ei vissiin kyllä ihan ylinopeudesta lähde noin. Meinasin leikkaa tosta sisältä, mut sieltä tulikin auto. Siin saatiin vähän poltettua kumia. Niin olin sanomassa, että poliisit ei tosiaan lähelle ihan kohella, eli ajat tyyliin päin. Tästä me otetaan oikea ja sitten taas päästään vähän tämmöiseen mutkatiehen. Nyt menee ihan senat sakasin. Päästään mutkatielle ajamaan. Mä meinasin yhdistää jotain, että mutkatiellä on lamanalaan. Ja me ei olla menossa manalaa, joten nyt ihan vaan tätä mutkatietä. Tästä sitten aukee tosiaan sinne suolatasangoille kohta niin kuin baana, ja se on aika siistin näköistä. Sitten jo enää pitkä matka. Wow, sieltä mennäisi tulla peura alle. Siinä olisi voinut sattua vakavasti. Mutta onneksi peura kääntyi sitten. Tajus kääntyä vielä siinä viime hetkillä.
Vegasiin ei tosiaan ole enää pitkä matka siinä vaiheessa, kun päästään sinne suolatasangolle. Nyt on mutkaa. Nyt pistetään vähän rupperi palaan, eli kumia. Noi. Ai, siinä vähän katos. Oo, nyt lipsahti. Olisi pitänyt vähän aikaisemmin käyttää jarrulla ja saada sitä kautta. Tässä on sen verran hyvä grippi tässä autossa. Että tai niin helposti lähde, kyllä sitä vähän saa näköjään. Vähän sitä saa suttaankin, ettei nyt ihan tarvi olla renkaita vaihtamatta tämmösen reissun jälkeen. Kyllä se jokainen tosiaan ja vaihtaa vähintään yhden roadtripin jälkeen renkaat. Jos ajaa Ferrarilla, huom. Pitää totta kai olla semmonen auto, mikä saa ne renkaat kuluun. Se ei ihan joka pojan Fiat-puntolla onnistu. Mutta nyt aukee baanaa ja kohta ollaan tosiaan siellä suolatasangoilla. Me voidaan aika lailla suoraan polkasta tästä niinku läpi. Itse asiassa, no katsotaan kohta. Katsotaan kohta miten me päädytään, mutta Vegasiin on ainakin helppo tähdätä, koska se näkyy jopa aika pian tästä, kun me päästään tonne tasangoille. Nyt on taas, avataan baanat, tulee vähän tämmönen pienempi tie. Koitetaan silti pysyä tiellä. Vähän pomppua, niin nyt ei oo ihan niin semmoista tasasta menoa. Joten tähän saattaa lähteä jopa hanskasta. Siinähän sitä vasta oltaisikin, kun lähtis auto hanskasta. Ei tässä mitään hätää, nyt tulee kyllä aurinko silmään niin pahasti. No, hyvä että nähtiin vastaantulija sieltä, ettei ihan päin ajettu. Nyt aletaan oleen kohta, kuulkaa, suolatasangoilla. Ihan vielä on semmoista suolaa. Suolaa tossa oikealla, mutta kohta se tosta aukee. Siinä menee lentsikka. Ja nyt, niin kuin näette, niin siinä on ne suolatasangot. Suola tai suola. Mä en nyt muista ihan tarkalleen, että kummat ne oli. Mutta mitä me pienistä, kun ei nekään meistä. Tää on aika mukava tie. Tää on tosi suora. Vähän tässä on möykkyä, mutta se ei tässä urheilutason, mikähän se olisi niinku class, urheiluklassin niinku autossa haittaa niin paljon tommonen pieni möykky. Sitten jos täällä ajaisi protoautolla, niin sehän olisi sitten asia aivan erikseen. Kohta täytyy ottaa, siellä näkyy Vegasi, tuolla näkyy vähän, mä en tiedä näkyykö tuossa videossa, ei välttämättä kauhean hyvin näy. Mutta täytyy ottaa tosta vähän oikeeta kohta. Nyt tulee pieni möykky. Ja mennään aika lujaa. Nyt mennään aika lujaa. Tässä on erittäin suora tie. Pistetään vähän nitro, a.k.a. nos. Ja siitä vähän meinaa lähteä. Onko siellä Vegasiin just kopteri menossa? Me lähdetään myös sinne Vegasiin päin. Eli otetaan tästä oikeen. Ei otetakaan, koska se on juna. Oo, sieltä tuli juna just. Hyvä, ettei jääty alle. Tolle tielle me ehkä oltais haluttu päästä, mutta ei se mitään, jatketaan tällä. Kyllä me kohta täältä päästään, toivottavasti. Nyt kääntyy vähän huolestuttavaan suuntaan tää. Joo, ei kun nyt se kääntyy tonne päin. Me tullaan varmaan. Kato, siinä oli taas poke. Mr. Policeman. Täällä on jotain raunioa. Mikäs tässä? No, kyllä me sitä lähestytään sitä kaupunkia. Ei tässä mikään hätä oo. Ei muuta kuin tallaa pohjaa ja bensaa palaa. Niinhän se kuuluu. Niinhän se kuuluu se sanonta, jonka mä just äsken keksin. Kohta pitäis pystyä ottaa oikeeta käännöstä. Mä veikkaan, että täällä tulee isompi tie, ellei sitten tää pikkutie mene ihan Vegasiin asti. Hop, meinattiin vähän ajautua pois radalta niin sanotusti. Jaa, nyt näyttää kyllä vähän pahalta. Ladies and gents. Nyt näyttää kyllä vähän pahalta. mitä hiekkatietä mä nyt viittis lähtee ajaa kuitenkaan. Mut mä uskoisin, että me täältä päästään kohta
Jeps. Nyt päästään sinne suuntaan, mihin varmaan olisi vähän niin kuin tarkoitus lähteä. Las Vegas 4. Nyt ollaan oikealla tiellä. Kuulkaas. Ei muuta kuin viimeisetkin pisarat tästä autosta otetaan tällä pätkällä irti. Siistiä mutkaa tuommoista. Siinä vähän kallistu tonne sisäänpäin. Nopeeta tietä. Sieltä tulee just vastaan, mutta se jää just hyvin tonne mutkan taakse. Tästä tulee vähän möykkyä, pitää ottaa varovasti. Ja taas hana auki. 2 mailia on varmaan tää, koska toi... En nähnykään, että tuolla tuli tommonen möykky. En usko, että on enää kuin 1 maili. Siellähän se näkyy. Wow, vaihdetaan kaistaa takas omille huudeille, ettei nyt ihan vallan ranttaliksi laiteta tätä. Kuitenkin keltainen sulkuviiva kyseessä, niin... Ei viitti. Nyt tullaan kaupunkiin. Otetaan tästä oikee. Siinä on car hop. Sieltä lähti just lentsikka ilmaan. Koht vaihtuu. Siinä meni joku. En ehtinyt ihan näkee, mikä se oli. Se, tai vähän joo, mutta en nyt muista. Aha! Onks toi Mustangi joo? Taitaa olla. Mut mitäs se tuolta tuli? Eiks niillä ollut valoja ollenkaan? Menkää nyt! No ei hemmetti. Nyt mä pääsen täältä. Nyt ollaan tällä isolla kadulla. Ei iso katu. Otetaan täältä vähän kaistaa, koska... Oho, nyt mentiin punaisia päin, mutta ei se haittaa. Pommitetaan tästä Vegasin läpi. Vegasin läpi ja... Pistetään parkkiin tonne toiselle puolelle. Vähän pujotellaan, niin... Ei mene ihan tylsäks tää. Wow, siinä meinas tulla vähän tiukka paikka. Se kaveri kääntyi sinne, me päästään hyvin vielä. Joo, keltaiset, nääkin on keltaiset. Joo, oli. Keltainen bussi siinä ainakin oli, niin nähtiin jotain keltaista. Sieltä meinas tulla bussi. Mut Ei se mitään. Näin päästiin Vegasiin asti ja kruisailtiin saman tien Vegasin läpi. Etas tonne, toi näyttää siistiltä paikalta. Ja sinne lopetetaankin tää road trip. Tiematka. No, jos nyt päästään joskus. Katsotaan nyt. Olisiko siinä joku hyvä ravintola. Niin me voitais mennä safkaamaan vaikka tän pitkän ja pölysen reissun jälkeen. Vähän niinku entisaikaa villissä lännessä. Kun jengi tuli kaupunkiin suoraan salunaan. Nuttu ihan pölyssä ja otti sen kaljan tai minkä ikinä oluen ottikaan, viskiä tai muuta vastaavaa, niin olisi vähän niinku saman fiilis varmaan tämmösen roadtripin jälkeen. Tosin veikkaisin, että hevosella ratsastaminen toi sama matka olisi vähän rankempaa. Ainakin tämmöselle perusmattimeikäläiselle. Kuka se sieltä tupsahti? Elää nyt tuu. Drive through. Tää on siisti. Mikäs tää on tää paikka? En tiedä, tossa on joku pelihalli. Vaihtuis nyt nää nopeasti. Otetaan tosta oikea sinne sitten parkkiin johonkin, niin... Se on hiina. Eiköhän tääkin sitten päättänyt kääntyä. Tonneks on 2 kaistaa. Hei, mehän pamautetaan tosta suoraan tonne. Hyvin pääsi vielä keltaisilla. Täällähän meillä on oiva parkki. Kuulostipa se rankemmalta, mitä se toivottavasti oli. Täällä on meille parkkipaikka. Ei muuta kuin siihen Ferrari-parkkiin. Ja
Tää oli tämmönen krevi. Krevi roadtrippi. With Ferrari 458 speciale. Pistäkää kommenttia, haluatteko lisää kreviä, kyllä sitä varmaan tulee. Sitten kun taas siltä näyttää, mutta ei muuta. Meikäläisen puolesta kaikille oikein mahtavat päivänjatkot ja se on morjesta, moi. Nähdään seuraavassa videossa. Moro!